Mutta me löydettiin sopiva siidi ensinnäkin tää, missä on kunnon laakso, vuoret ympärillä, lumisia vuoren huippia. Lähdepä seuraamaan, niin mä voin esitellä tässä vähän tässä samalla. Kyllähän se käy. Mutta tätä laaksoa ympäröi tosiaan korkeat vuoret ja kaikenlaiset muut hauskuudet. Ja tää kävi monta eri versiota. Meillä oli tarkoitus tehdä hammasrattaita tuohon alkuun tai muuta tämmöstä. Sitten yhdessä vaiheessa saatiin tehdä joku patsas siihen. Ja mut sitten me päädyttiin tämmöiseen meripihkamaiseen ratkaisuun. Ja tää on totta kai magiaa, niin tää leijuu ilmassa ja sitten meillä on riippusillot vähän kaikkialla eri puolille. Tässä on meillä kartta joka kulmassa. Ja säännöt löytyy joka kulmasta. Ja sieltä löytyy mihin saa suunnilleen rakentaa, mihin tulee pelialuetta, missä on kaivoksia ja muuta tämmöstä pientä. Ei kai tässä sen kummempaa selvitystä oikein pysty antamaan. Sanottuna, mitä tässä väliin on nyt tapahtunut, kun en huomannut, oli se, että Lumikaa kiitettiin, sanottiin heipat. Löydettiin Angelinaa, löydettiin koti, ja nyt me ollaan rakentelemassa sitä. Ja miksi mä selitän tän on se, että mä oon ollut koko ajan mutella. Tässä kävi kyllä hassusti. Oi ei. Ei voi olla mahdollista minun kohdalle taas. Lyhyesti sanottuna, mitä tässä väliin on nyt tapahtunut, kun en huomannut, oli se, että Lumikaa kiitettiin, sanottiin heipat. Löydettiin Angelinaa, löydettiin koti, ja nyt me ollaan rakentelemassa sitä. Ja miksi mä selitän tän on se, että mä oon ollut koko ajan mutella. Tää kamera on ollut koko ajan kiinni. Voi olla kuuto. Koko videomateriaali on pelkkää. No. Kaikki meidän hauskat hetket. Niinpä. Kaikki pienet hauskat hetkemme ovat nyt perseessä. Sanotaan näin, että sulla on ne niin väkivaltaisia ne hyttysen pistokset. Mut joo. Tässä on tapahtunut siis vähän kaikenlaista. Eli muistakaa, testatkaa, kuunnelkaa ja ette tee samaa virhettä kuin minä. Oikeesti. Älkää tehkö tätä enää ikinä. Samalla tavalla kuin minä tein. Uskokaa pois, ei oo hauskaa. Teitä jäi niin moni hauska juttu kuulematta ja näkemättä, joten minun pitää yrittää keksiä videoeditointitaidoilla jotakin hyödyllistä. Ja kuten yritin... No, eipä siinä. Angelina, missä sä oot? Angelina. Noin. Tässä on Angelina. My friend. My best friend, Angelina. Joten nyt meidän tavoitteena me on siis päästä tuonne. Ja siitä meidän pitäisi lähteä rakentelemaan itsellemme niinku kotio. Katsotaan, että miten hyvin se vaan lähtee onnistumaan nyt tässä vaiheessa. Kun mekään emme ole kuitenkaan mitään alan ammattilaisia, mutta tarpeeksi hyviä ehkä, että saamme jotain aikaiseksi. Ja tosiaan tämä episodi ollaan kuvattu samana päivänä kuin ykkönen ja no kakkonen. No tää on kakkososa, niin me ollaan saatu tässä näin tehty aika kivasti asioita. Mehän saatiin edellisessä puoliskossa tehtyä sen, että meillä on nyt mökkikin valmiina, joka on hieno homma. Saatan näin, että en tiedä, miten mä voisin muuten laittaa sen lyhyeksi, kun laittaa jotain iloista musiikkia siihen ja that's it. Kaakao? Jee, kaakao. Saatan näin, että ei yhtään turhauta, että materiaali, jonka eteen just näin nähtiin vaivaa ja tapahtui kaikkea mielenkiintoista, niin se vaan meni niinku silleen hukkaan. Periaatteessa. No joo, se on vähän pakko tehdä.
Mutta on se kuitenkin perseestä. Mä voisin sanoa yhden jutun, joka erityy. Minulla sitä vasta alkaakin, mutta... Älä edes aloita. No mulla ei ole ollut kauheita makeahimoja viime aikoina nyt. Muista kun yhdessä vaiheessa mä sen tämän avoimesti ääneen sanoin, että himot on vitosen suklaa, mutta nyt ei tunnu missään. Tunnu silleen, että Siro on fuckskiven. Miten pitäisikö mun katsoa, että millä korkeuksilla löytyy näitä aineita? Ja entä jos me varmuuden vuoksi vielä jaetaan toisillemme niinku korkeudet, missä me tehdään sitä strip miningia? Joo. Että niinku tunnelit saa tutkia ihan mun puolesta vapaasti ne ravinet, jos haluat. Että niin, sekkaile vaan. Mutta jos meillä on vaikka omat korkeudet, jos mä katson, niin me ei mennä ristiin vaikka mitäs mihin suuntaan. Se voisi olla ihan hyvä varatoimenpide. Joo. Kopperia on kyllä löytynyt vittu 3 kivistä. Ja sillä, sulla on ihana tämmönen... Mikä on se, kun on hiljaa tekee kuin elokuva? Mykkäfilmi. Mykkäfilmi. Sillä on... Vittu mietipä sitä, kun vittu... Esimerkiksi meidän kohtaaminen ja vittu tyyppi, että mulla on hevosen päivä. Työnnetään toisemme reikää vaikka mitä vittua. Mä laitan jotain iloisen tuota musiikkia siihen soimaan, tiiät sä, niistä jotenkin niin koomista. Niin, tässä semmoista kauhean vakavaa tuota. Sellainen musiikki voisi olla aika hauska. Löysitkö sä edellisen puu? Luulen ainakin. Ja tämä on vähän sellainen, että tätä puuta pitää muokata silleen vähän vielä. Tarkoittain tätä. Tavoitteena on nyt yrittää katsoa, että saisinko me luotua jotenkin portaat sinne silleen järkevästi. Mitä se tarkoittaisi? Mitä jalkojenturvotus voisi meinata, jos olisi silleen, että se meinaisi mukaan jotain pahaa? Laskimotukos. Laskimo... Mikä? Laskimotukos. En ole kyllä ikinä kuutkaan sellaiset kuin laskimotukos. Laskimotukos. Okei, okay, mulla ei hengenahdista eikä saturintaa nyt tavallista enempää. Se olis kyllä kovin tuho. Ei mulla hengenahdista sille. Eli sä oot siis elossa. Ruusu. Lihas repeä. Vittu sellaisia positiivisia asioita vaan tulee. Sehän jalkojen turvotus tarkoittaa aika monenlaisia asioita. Sairastaa diabetista. Kyllä, kiitos. Sanotaan näin, että eikö se ole vähän perinnöllinen juttu? On. Äitillä oli raskaana alla se diabetes ja sillä oli sen jälkeen ihan oikeastikin diabetes. Ja jos on raskassa en diabetes, niin voi se tulee liian sukerinen ja se saattaa saada hermova. Onkohan sulle tullut sellaista? No niin, vittu. Mutta äiti teki mun aikanaan terveellisesti valintoja. Eli... Äitihän sanoi, että se laittoi mun aikana, kun sulla oli raskan. Oho. Se oli niin terveellisesti. No se on jo aika muista. Tulehan tänne Angelin. Meillä on paljon työt vielä edessä, Leele. Samarin lapsen suusta. No joo. Semmoinen kaksivuotis. No ei saa nyt tänne. Mikä muu on? Isä ja äitihän kautta kuitenkin pappaa ja mun mamma halusin vaan puhua kirjakieltä. Kirjakielikivaa. Kirjakielikivaa kieli piti sanoa. Jostakin rankan syystä vaan oikamalla sinne mennä. Niin. Mä puhun kirjakieltä jonkun aikaa monen vähän nuoremmin. Semmoinen 11-vuotis. 16-vuotias pieni leiri.
Mut sen takia mä opin oikein kirjoittaa. Siitä seurasi siis hyvä. Mä luulen, että se kun kirjoissa kirjoitetaan yleensä kirjakieltä, niin kun on kirjakieltä, niin se joutuu siitä. Kun lukee enemmän, mitä puhuu, niin se tarttuu. Sulla ei kuitenkaan ollut semmoinen puoli. Mä tietääkseni uskon, että mä opin puhumaan justiinsa kirjakielen kautta. Niin, mutta luuko se kirjakaan? No, en tietääkseni. Niin, niin. Eli et oppinut kirjoista kirjakieltä, mutta opit kuitenkin puhumaan kirjakieltä. Jää. Yleiskielinen on sanoa, mutta... Papuka ja parka. Vittu, kun on tyyppi vanha tukeutunut. Joo, tuo kolo minä peitän. Tuossa mä ehkä tappanut. Oletko sä kuitenkin lemmosen? Olen. Jos en ois, niin vittu mä olisin voinut huonolla torilla menettää kaiken. Vittu kun... Miks tässä pitää olla tällänen niinku rotko? Niinku just mun niinku etupihassa, saatana. Mä en halua sitä tänne. Eikä se pois. Tässä on tämmönen kaapio, joka mä voin puhua sulle äänen. Niin. Timantteja löytää aikaisintaan tasolta 16. Eiku. Kuuentoista alapuolelta. Aikaisintaan löytää timantti. Mutta aikaisintaan. Ei löytää niitä helposti. Sitten okay. Taas... Miinus kuuentoista jälkeen alkaa löytää niitä ihan kivasti. Eli se voi löytää ennen jo miinus 16 ja miinus 16 välillä. Mutta sitten esimerkiksi paras kohta olisi tämän kaavion mukaan. Mä en nyt katso oikein. 40-32 semmonen. Niin tää on kiva, että jos musta lukka. Rautaa löytää niin kuin 6-4 jälkeen tasaisesti ilmeisesti. Mutta isompia rautakaivoja, tai rauta semmosia suonia on 16 alapuolella. Ja sitten taas kuparisuonia on 16 yläpuolella. Tää on tämmönen hieno kaapi. Tämä on timantti. Ja tässä on nämä tasot. Hmm. Timantteja siis löytyy ihan kunnolla tuolta tasolta. Niin. Mä en tiedä, että löytyykö oikeesti. En tää väittää, mutta mä en tiedä, löytyykö oikeesti. Että mutta... sitä löytyisi niinku pohjalta. No saatan näin, mutta että aikamoinen työmaa. Se toi, käy järkeen. Käy järkeen, mutta sehän on helvetin monen työmaa ruveta vääntämään sellaista. Kato, tässä sanotaan ihan erikseenkin, että... Rauta on parhaita ilmeisesti tasolla 16. Timantteja on... Ilmeisesti miinus 58 on paras. Miinus 58? Katsopa koordinaatista, millä korkeudesta. En mä tiedä, haluuks mä kattoo. Niin keskimmäisen pitää olla miinus 58. No joo, se kyllä herättää vähän kysymyksiä. Voitko sieltä, että on sunnunta? Se voi olla. Tyyppiin pitää mennä varmaan todennäköisesti johonkin töihin. Tällä näkymi. Huomenna. Itellä taas tuota on ketevää se, että mun ei tarvitse mennä. Minä voin vaan löhyillä ja tehdä mitä minä haluan tehdä. Sitä äkkiä alas. No. Shuh! Tämän voisin rahata varmaan ylös. Saatan tulla kalmaan tätä, mutta... Nyt tällä hetkellä se mun mielestä tuntuu loogiselta idealta, että minun ensimmäinen niin kuin niin... Yöni olisi sitten, tai seuraava yö olisi täällä.
Nyt olisi vaan sääli, jos joku yhtäkkiä päättäisi vaan läpällä polttaa tää puu. Tiedätkö mikä olisi pahempi? Joku hakkaisi sen puu. Aivan. Mä oon vähän jännittää taas uudelleen. Se on vaan merkittävä, että kato mitä puuta hakkaa tuo kyltti. Mielellään varmaan mahdollisimman pian. Mutta kukapa nyt vahiossa tällaiseen rakennukseen vahiossa päätyisi silleen, ettei voisi huomata sitä. Hyvin epätodennäköistä, mutta ei täysin mahdotonta. Pitäisi varmaan laittaa rajaus, että varo mitä puuta leikkaat, rakennuksia puitten lomissa. Mm. Mutta sittenhän ne jäisi vaan ilmaan. Vai mitä? Vai? Joo, todennäköisesti toivottavasti. Kyllä ne varmaan jäisi ilmaan. Herranen aika, jos ei jäisi. Tuo hajoittaisi kaiken. Sä voisit tehdä semmosen hakkuukieltoalue. Niin kuin tavallaan tämän aina. No se voisi olla ihan fiksu idea toisaalta. Minun turilla kuitenkin joku tulee ja päättää vähän hajottaa paikkoja. Koska henkilökohtaisesti tässä voi olla turilla käyvä just se niin, että joku tulee ja haluaa vähän leikkiskellä vähän puun hakkaa ja peteä. Puuhakka ja pakee. Muista se, sulla ei nauhoita. Mulla nauhoittaa tällä hetkellä. Ai. En mä ottanut sitä nauhoitusta nytten pois, se on ollut tässä vähän aikaa päällä. On ihan varma. Kyllä minä näen, että tossa on punainen pallo, joka kertoo, että mä rekordaan. Punainen viiva vittu. No periaatteessa kaikki ne mun höpinät Nutslokesta ja näistä, niin periaatteessa mikään ei tallentunut. Joten kai mun pitää selittää se sama juttu uudestaan. Lyhyesti sanottuna, minkä takia mun YouTube-kanavalla ei ole nähkynyt mitään videota, johtuu siitä, kun mä oon keskittynyt Tapsamon YouTube-kanavaan, jossa on Pokemon-materiaalia Nutslokesta ja tavallista Pokemonin läpipeluusta. Ja näitä kanavia, joita mulla on, tulee olemaan 4, mutta tällä hetkellä niitä on vain 3, ja ne 3 ovat niinku Tapsamon, Tapios Noro 7 ja Mr. T. Eli käykää tsekkaamassa, jos ne kiinnostaa teitä, ellei muuta niin tiedättepä niiden läsnäolosta. Niin siinä on kanavia, joita mun pitäisi välillä käydä päivittelemään, ja mitä taas tulee Tapios Noro 7, Minecraftista tulee kamaa siihen, ja TFstä tulee videoita myös, joten saapi nähdä, mitä kaikkea tulee olemaan Tapios Noro 7 kanavalla ja mitä tulee olemaan tällä 4. kanavalla, jonka nimi näyttäisi olevan Väikkyli 12. Voi olla, että tämä sarja tulee siirtymään sinne, joten pitäkää Tapios Noro 7 sijasta tätä Väikkyli 12 silmällä sitten, kun siitä tulee ilmoitus yhteisöihin. Eipä siinä. Me ollaan saatu nytten tälle rakennettua. Meillä on Angelina. Ja me ollaan löydetty itsellemme tulevat kaivokset, eli saa nähdä mitä kaikkea kivaa me keksitään seuraavalla kerralla. Kiitos Lumikalle vielä kerran tämän paikan näyttää, tai viidakon löytämisestä meille, etsimisestä, ja sitten niin kuin näyttävistä mihin suuntaan meidän pitää mennä, ja ylipäätänsä avustuksesta ja seuran pitämisestä. Joten seuraavaan jaksoon asti, se olisi kuukaa taas. Tuohan Angelina. Angelina, tänne. Meidän osalta. Bye bye.